Hei, minä olen Petrus Roderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta Ask Me Anything-sarja. On jatkunut tässä jo jonkun aikaa. Nyt on tullut kysymys Nocturne-kappaleesta, jota olen laulanut jo jonkun aikaa ja olen tehnyt siitä myös musiikkivideon. Sen merkityksestä minulle ja mitä ajatuksia se herätti ja miksi minä laulan sitä. Kun ylipäätään mä yleensä pyrin laulamaan sellaisia lauluja, jotka on jollain lailla henkilökohtaisia minulle tai yhdyn niiden sanomaan. Nocturne kappaleenahan alkaa sanoilla ruislinnun laulukorvissani tähkäpäiden päällä täysi kuu. Tämä on semmoinen perinteinen suomalaisromanttinen, kansallisromanttinen maisema. Ruislintu nyt ei mitenkään erikoinen lintu ole, mutta se linnun laulu siellä metsässä, josta perinteisesti suomalainen on ajatellut tulevansa, me olemme metsäläisiä, niin nykyihmisillä varsinkin on kaupungistuneella sellainen jonkunlainen halu palata ajassa taaksepäin, tai ei ehkä ajassa taaksepäin, mutta sinne lähteille, mistä on tultu. Ja tämä näissä sanoissa tulee varsin hyvin esille, että ruislinnun laulukorvissani tähkäpäiden päällä täysi kuu. Tämähän viittaa tietenkin agraariyhteiskuntaan, missä me olemme eläneet ja maatahan pitää viljellä joka tapauksessa, vaikka on kaupungistuttukin. Niin tässä kappaleessa otetaan huomioon tämä tähkäpäät. Siellä on täysi kuu. Ja minulle tämä kappale on sellainen matka siitä, että mikä ihmiselle on tärkeää, minkälaiset asiat häntä vie eteenpäin ja kun tiettyyn pisteeseen tulee elämässään, minäkin olen keski-ikäinen, niin, tai mikä se on se keski-ikä, niin sitä alkaa miettimään taaksepäin omaa elämäänsä ja mitä on saanut aikaiseksi ja jälleen kerran miten määritellä, että mitä se on se aikaan saaminen. Mutta tärkeimpänä pointtina mä pitäisin tuossa kappaleessa sitä mitkä tälle laulajalle, tälle matkan kulkijalle on tärkeintä, että metsän tummuus mulle tuokaa. Se on semmoinen, uskoisin, että kun elämässä tulee jonkun verran ikää ja kokemuksia, niin alkaa jollain lailla jokainen ihminen etsimään rauhaa. Toki semmoista sen rauhan etsiminen, niin uskon, että jokainen etsii jonkunlaista rauhaa. Mutta mitä sillä rauhalla taas tarkoitetaan, niin se sellainen tyytyväisyys, elämän tyytyväisyys. Kun tämän kappaleen kliimaksi siellä lopussa on, siellä sanotaan, että en mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnen kulta. Niin tuossa tulee hyvin esille se, että virvatulella tarkoitetaan kansantaruissa. Ne on ollut yleensä pahoja henkiä tai tällaisia haltioita, jotka on viekotelleet lähinnä nuoria miehiä pois tämmöiseltä hyvältä reitiltä tai niin poispäin. Mutta ne voi myös tarkoittaa paljon muutakin. Tähän ei nyt sidottu se virvatulten määritelmä siihen, että virvatuli voi tarkoittaa myös sellaisia ajallisia asioita, jotka ei ole kuitenkaan niin kuin tässä elämässä, niin ei voi olla se ihmisen tyytyväisyyden mittari, koska niistä ei kukaan saa koskaan kylläksensä, vaikka niitä olisi kuinka paljon. Niin se, että tämä tarinan kertoja sanoo, että en mä aja enää virvatulta, onpa kädessäni onnen kulta. Mä veikkaan, että suurimmalle ihmiselle on ihmissuhde hyvin tärkeä. Ja niinhän tämä kirjaimellisesti ottaa, mutta kaikki ihmiset ei ole parisuhteessa, niin mä uskaltaisin väittää, että tämän voi tulkita myös sillä tavalla, että ihmisellä on kädessään onnen kulta, eli hänellä on omissa käsissään se tyytyväisyys. Omissa käsissä ei ole se, tuleeko sinulle syöpä, joudutko auto-onnettomuuteen tai tuleeko tulipalo. Ne eivät ole sinun omissa käsissäsi, mutta sinun omissa käsissäsi on se, että miten sinä suhtaudut siihen.
Siitä on jokainen vastuussa itse. Mitä vanhemmaksi kasvaa ja mitä enemmän tulee ihmisellä ikää ja toivottavasti mielen malttia, niin silloin voidaan olettaa, että sulla on tämmöinen itsehillintä sitten siihen, että sä pystyt olemaan tyytyväinen siihen, mitä sinulla on jo. Sä et ajattele sitä semmoisena saavutuksina, koska ne saavutukset, mitä ne sitten ovatkin, jollakin ne on jotain aineellista ja jollakin ne on mainetta, jollakin on pitkä akateeminen ura, jollakulla on, niitä on niin monta kuin ihmisiä. Jollakin voi olla niinkin typerä kuin ihmissuhteet, että on ollut, että tuntee monia ihmisiä tai jopa niin alhainen, että jollakin on, että hän on niin monta ihmissuhdetta ollut, mikä on tietenkin surullista. Tämä on nuorilla miehillä varsinkin on tällainen ihmeellinen piirre, että sillä elvistellään semmoisella, että on ollut naisten kaata ja tavallaan. Niin sehän ei ole moraalisesti millään lailla hyvä asia. Mutta niitä kuitenkin on monenlaisia tämmöisiä asioita, mistä joku on tavallaan sanoa, että no olen mä saanut sitä aikaiseksi ja niin poispäin, niin kuitenkin ihmisen olisi hyvä olla tyytyväinen siihen. Tyytyväinenhän ei tarkoita sitä, että sulla on jonkunlainen ekstaattinen hymy koko ajan korvilla ja sä bileetät niin sanotusti. Ei mitään hirveän kauan kestä semmoinen, aina tulee lopussa krapula tai vierotusoireet, jopa liiasta hauskanpidosta, vaikka ei olisi mitään päihteitä, niin kukaan ei jaksa olla koko ajan semmoisessa wow-fiiliksessä. Niin se tyytyväisyys, se on se juttu, ja hän on niin kuin tämä tarinankertoja, ei enää sitä virvatulta, hänellä on käsissään se onnenkulta, mitä se sitten onkin sinulle. Minulle se on tietynlainen asia, ja sinulle se voi olla jotain muuta. Mutta tämä kulminoituu sitten tämä kappale siihen, kun siellä sanotaan, että edessäni hämäräinen tie tuntemattomahan tupaan vie. Niin, äsken mä sanoin, että tämä on käsissä tämä onni ihmisellä itsellään. Nimenomaan se suhtautuminen on omissa käsissä. Mutta se ei, mikä siellä on tulossa vastaan. Eli kun tulee, että edessäni hämäräinen tie, kukaanhan meistä ei tiedä, että mitä siellä vastassa on, tuntemattomahan tupaan vie. Niin siellä voi olla vaikka mitä vastassa, mutta tämä sinun oma suhtautuminen vaikuttaa kaikkein eniten siihen, että olet kuitenkin tyytyväinen ja kiitollinen. Ja jokainen meistä tavallaan se yksi tuntematon tupa, mihin meidät viiän kerran on, kun tältä ajasta poistuu pois. Sitä me niin ei tiedetä, kukaan milloin se tulee, ja se on meille kaikille suuri tuntematon. Näin minä olen ajatellut tätä kappaletta, ja minusta on mukava laulaa sitä, ja mä näen siinä hyvin paljon tämmöisiä elementtejä, jotka on ihmiselle semmoista henkistä ravintoa, ja niistä voi nähdä positiivisia puolia, vaikkakaan se ei ole millään tavalla suuntautunut tiettyyn asiaan, mutta ne on tämmöisiä yleismaailmallisia totuuksia. Kiitoksia.